Tsingiskaani valloitti 1200-luvulla suuren osan Keski- ja Itä-Aasiaa. Hän tappoi elämänsä aikana noin 40 miljoonaa ihmistä, joka vastasi noin 10% maailman väestöstä tuohon aikaan. Tervetuloa uuden KnowledgeFin videon pariin. En rupattele turhia, vaan mennään suoraan videon pariin. Tsingiskaani syntymänimeltään Temujin syntyi joidenkin lähteiden mukaan vuonna 1162 ja taas toisten lähteiden mukaan 1167. Temujin syntyi ylhäiseen perheeseen vanhimpana lapsena. Hänen isänsä nimeltään Jesugei oli päällikkö Borjing-nimisessä heimossa. Äitinsä nimi oli Hoelun. Temujinille määrättiin pakkoavioliitto 10-vuotiaana. Hänen oli määrä mennä naimisiin merkittävän mongolialaisen johtajan Deisenenin tyttären Börten kanssa. Temujinin isä myrkytettiin ennen tätä avioliiton järjestämistä ja Temujin hylättiin Arolle kuolemaan. Temujin eleli äitipuolensa ja 6 sisaruksen kanssa Arolla 3 tai 4 vuotta pelkästään luonnon antimilla. 13 vuoden iässä Temujin riitaantui velipuolensa Bekterin kanssa ja surmasi sen. Vihollisklaani Taitsut halusi kumminkin päästä Temujinista lopullisesti eroon ja vangitsi tämän 3 päivän takaa-ajon jälkeen tarkoituksenaan tappaa hänet. Temujin kuitenkin onnistui paeta 2 viikkoa vankeudessa oltuaan ennen kuin hänet olisi teloitettu. Temujin oli mennyt Börten kanssa naimisiin ja keräsi itsensä ja vaimonsa klaanin tueksi 12 000 soturia. Viholliset hyökkäsivät Temujin klaaniin ja ryösti tämän vaimon. Temujin tästä ei pitänyt ja lähti 12 000 miehen kanssa vihollisten perään ja pelasti vaimonsa. Tästä alkoi Temujin matka kohti suurvallan kasvattamista. Temujin voitti useita taisteluita ja hänen armeijansa kasvoi. Lopulta Temujin yhdisti erillisistä, mutta toisilleen sukua olevista klaaneista muodostuneet Keski-Aasian paimentolaisheimot liittolaisten verkostoksi. Temujin nousi verkoston hallitsevaksi johtajaksi diplomatian, anteliaisuuden ja säälimättömän voimankäytön ansiosta. Hän alisti muun muassa tataarit, kereetit, naimaanit ja merkiitit. Vuonna 1206 mongolit nimittivät Kerulenjoella Temujinin virallisesti johtajakseen ja hän sai nimekseen Tsingiskaani. Tsingiskaani teki uudistuksia kieleen ja vakiinnutti mongolin kielen järjestelmän. Hän rakensi laajan postiverkoston valtakunnan välille. Tsingiskaani laajensi oman vartiokaartinsa 800 miehestä 10 000 mieheen. Tsingiskaani jatkoi valloituksiaan ja teki sotaretkiä muun muassa Kiinaan, Venäjään ja muualle Keski- ja Itä-Aasiaan. Tsingiskaani kuoli vuonna 1227 tuntemattomaan sairauteen piirittäessään läntisen Xian pääkaupunki Yinchuania. Hän oli pudonnut muutamaa kuukautta aiemmin hevosen selästä metsästysretkellä, mutta ei tiedetä, vaikuttiko onnettomuus hänen kuolemaansa. Tsingiskaanin ruumis kuljetettiin Mongoliaan ja haudattiin salaiseen paikkaan. Keskiaikaisten lähteiden mukaan hauta sijaitsee Burhan-Haldun vuoren lähettyvillä. Uusimman tutkimuksen mukaan todennäköisin kuolinsyy oli rutto, jonka taudinkuvaan Tsingiskaanin ja hänen joukkojen oireet sopivat. Mongoliassa Tsingiskaania arvostetaan nykyisin mongolikansan isänä ja jumalallisena hahmona, ja maan pääkaupungissa hänen kunniakseen järjestetään erityisiä seremonioita. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään ensi videon parissa.